Evertonin keskikenttäpelaaja Dele Alli kertoi viime viikolla Gary Nevillein pitkässä haastattelussa vaikeasta lapsuudestaan ja 6-vuotiaana kokemastaan seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Toistaiseksi viimeisen 37 maaottelustaan Englannin paidassa kesällä 2019 pelannut Alli paljasti nuoruuden traumojen olleen syy viime vuosien henkilökohtaiseen ja ammatilliseen alamäkeensä. Parikymppisenä Tottenhamin avainpelaajaksi noussut Alli jämähti Jose Mourinhon alaisuudessa penkille, myytiin tammikuussa 22 Evertoniin ja vietti viime kauden lainalla turkkilaisessa Besiktasissa. 27-vuotias Alli kertoi viettäneensä tänä kesänä 6 viikkoa terapiassa mielenterveysongelmien ja vuosia jatkuneen unilääkeriippuvuutensa vuoksi ja epäili lääkkeiden väärinkäytön olevan jalkapallossa paljon laajempi ongelma kuin julkisuudessa ymmärretään. Ulostulollaan hän haluaa auttaa muita vastaavien asioiden kanssa kamppailevia ihmisiä. Dele Alli nosti esiin paljon tärkeitä asioita ja kertoi myös hurjista taustoista, joihin liittyy muun muassa lapsena koettua seksuaalista hyväksikäyttöä ja siirtymistä perheestä toiseen, kun omat vanhemmat olivat alkoholista ja kaikki tämä sitten lopulta kulminoutui Valioliiga-pelaajan uralla mielenterveysongelmiin, masennukseen ja unilääkkeriippuvuuteen. Kuinka tuttuja tämmöiset ongelmat, Tintti, sulle on Valioliiga-pelaajien parista? No, se paine on mahtava. Se on vaan kasvanut vuosien varrelta. Ensin pitää sanoa, että rohkea haastattelu. Ja todella hyvin, että hän tuli ulos. Varmasti auttoi häntä itseäsi, mutta myöskin muita pelaajia, nuoria pelaajia, kun on tämmöisessä tilanteessa. Mä tiedän, että munkin aikana, nyt mennään taaksepäin, että käytettiin unilääkkeet. Ei nyt paljon, mutta niitä oli niitä pelaajia, kun käytti jokaisen matsi ennen. Joskus pelin jälkeen matkustettiin, niin ne käytti unilääkkeet. Sittenhän jotkut tulee riippuvaiseksi, jotkut ei. Mä en tiedä, minkä vahvuuksi käyttää, mutta yksi esimerkki hän on kirjoittanut sit omassa kirjassaan aikana, niin Gascoigne käytti Rangersin aikana ja kertoi sitten, me tiedettiin kaikki, että hän käytti. Et hänenkin niinku tunsi se paine, että se oli pakko niinku unilääkkeet käyttää ennen pelejä. Jos ei saa muuten unta. Jos ei saa muuten unta. Ja mietti näitä asioita ja varsinkin kun asiat menee huonosti, niin se lehdistö ennen pelejä on pari päivää sitten pelin aikana ja pelin jälkeen. Et se on semmoista koko ajan. Ja sulla on pari peli viikossa, niin sä et saa ikinä sitä lepoa, mitä mieli joskus tarvitsee. Ja varmasti. Tuntuu vielä, että näistä sun tai meidän ikäluokan päivistä alkaa olla sen verran aikaa, että tuntuu, että ne painet on entistä kovemmat, mikä oli tänä päivänä. Että jos ennen vanha tuntui, että Valioliiga-pelaajalla hyökkäjälläkin saa joskus olla vähän huonompi päivä tai kaksi, niin nykyään tuntuu, että pitäisi suorittaa sillä huipputasolla illasta toiseen, niin kuin sanoit, monta kertaa, 2-3 kertaa viikossa jo tänä päivänä. Joo, ja sitten se, mikä mun mielestä on ehkä iso, että meidän aikaan, niin silloin ennen internettiä, niin riitti se, että ei lukenut matsin jälkeen päivälehtiä, jos oli mennyt huono. Sitten jos oli mennyt hyvä, niin sittenhän oli kiva. Kiva aina lukea ja sieltä sai lisää boostia. Sitten tuli internet, niin se riitti, ettei mene futisfoorumille ollenkaan. Pysy sieltä pois, ei saanut. Mutta nyt nykypäivänä se tulee ihan iholle. Somen kautta sä olet koko aika kaikkien tavoite. Sun vähän pitää olla ikään kuin olla siellä somessa. Ja siellä ihmisten on helposti laittaa sulle, niin kuin jos jonkinnäköistä niin kuin viestiä, mikä ei välttämättä aina ihan niin kuin mieltä ylentävää. Eli toi osasto jo pelkästään siihen, että kuinka kova sun pitää olla henkisesti, kuinka kova nahka sun pitää itsellesi kasvattaa. Niin kuin siitä että sä pystyt niin kuin päivästä toiseen niin kuin ottamaan sitä niin sanottua shittia, mitä sieltä niin kuin väistämättä tulee. Joo, ja vaikka monella tulee joskus mieleen, että onnekkaita ne, jotka saa ammattikseen pelata, että on ihan lepposa ammatti ja muita. Muistan, sunkin yksi kollega mulle joskus Valioliigasta sanoi, että kun loukkaantui, niin siitä meni viikko, kun saat tulemaan tammikuun, niin ovesta käveli sisään kaksi saman paikan pelaajaa, jotka tulee sitten ikään kuin viemään sulta työpaikan. Joukkueen sisäinen paine, siinä on niin se kilpailutilanne kova, valmentajat tarvitsevat tuloksi, niin varmasti ne ei mieti aina hirveästi pelaajien niin kuin henkinen puoli, koska ne pelaa parhaimmillaan ja ne saa nopeasti tuloksi, ja se on yksi asia. Ja sitten mitä Mikko sanoi, Englannissa ja Skotlannissa, mutta Englannissa varsinkin, niin se ei ole vain se sosiaalinen media, sen Sky Sportsin ja BBC
niitä on näitä showit, näitä kanavia, se on aika raaka se palaute. Ja varsinkin jos sulla on niin kuin lapsuuden traumoja, mitä et ole ehkä käsitellyt, niin varmasti on niin kuin tosi vaikea. Ja myöskin se, että seurat varmasti on tosi hyviä nykyään et auttamaan ja näin, mutta ei kaikki varmasti seurat. Ja sitähän Dele itsekin puhui siitä. Ja hän tuli MK Donsin kautta, mikä pelasi championshipi silloin, niin siellä ei ole varmasti ollut se niin kuin tuki, kuin mitä nuori pelaaja ehkä tarvitsee. Ja hänellä oli niille niin kuin kultakaivos niin eteenpäin vaan. Et, kuten mä sanoin, niin kuin rohkea ja näitä tapauksia tulee varmasti lisääntyä. Ja sitten kun se tulee, ja tämä niin kuin totta kai jokaista meitä on niin kuin ihmetettänyt se, että minkä takia Dele Allin niin kuin viimeiset kaudet on ollut, mitä ne on niin kuin ollut. Ja nyt me jokainen olla saadaan siihen vastaus, saatu vastaus ja pystytään ymmärtämään. Ja se, mikä tietysti niin kuin iso tuki hän on saanut niin kuin vanhoilta pelikavereilta ja nykyiset pelikavereilta. Ja niin kuin sä sanoit, että tähän väistämättä tulee tekemään, että tulee MK Donsiinkin, niin tulee myös sinne semmoinen niin kuin tukiverkosto, mikä jeesaa, osataan ottaa näitä, koska eihän tämä ensimmäinen, NBA:stä monta semmoista tarinaa, Fudiksestakin monta tarinaa, tullaan vähän toisenlaisista oloista, ettei olla ihan niin kuin joka niin kuin päivä perheen kanssa syöty illallista ja juteltu, että miten päivä on mennyt ja et cetera. Ja nämä pelaajat varsinkin, niin ne tulee niin rapeista oloista, että se vaan pitäisi jo melkein ikään kuin olla automaattinen juttu, että niihin kiinnitettäisiin huomiota ja oltaisiin sen pelaajan tukena heti, kun se sitä jossain vaiheessa tarttuu. Ja paljon liikaskuus paljon entisten huippupelaajien uhkapeliongelmista ja alkoholiongelmista varsinkin uran jälkeen. Tuntuu välillä itse asiassa aika hämmästyttävältä, kun ajattelee, että minkälaiset miljoonat seuraus pyörii ja mitä pelaajia rahallisesti satsataan, että tällaisiin asioihin sitä tukea, mitä pelaajat tällaisessa tilanteessa tarvii, niin sitä on ollut loppujen lopuksi niin vähän saatavilla. Joo, on. Et kyllähän niistä puhutaan munkin aikana jo, että niistä puhuttiin. Mutta se on kanssa, että kun se menee alaspäin, niin se varmasti se addiktio, mitä se vaan pahenee. Mitä niin Mikuli sanoi, että se tarvitsee niin tukea, perheestä tukea tai vanhemmista tai mitä vaan, että sä pystyt puhumaan näistä asioista. Monesti se on niinku piilossa ja mulla on ollut pelikaverit, kun on ollut gamblannut tosi paljon, enkä me tiedetty siitä sillä tavalla. Ja ne piti sen ihan niinku salassa. Ja varmasti se on samantyyppinen. Seurat ei ehkä näe ne niin hyvin. Et sen takia se on niin tärkeä, että tämmöinen pelaaja tullut ulos puhumaan näistä asioista. Ja uskaltaa. Kaikki uskaltaa jossain vaiheessa tulla.